Moro! Tällä kertaa olisi vuorossa Merkruiser Bravo-vetolaitteen ristenivilten vaihto ja sitten myös mä voin näyttää miten tämä Bravo 3-vetolaite sujahtaa takaisin paikoilleen ja mä olen tästä irrottanut vetolaitteen päästä noin ristinivelle tässä irrallaan ja tässä on sellainen, nämä on aika väliät jo, että nämä on ihan elottomat ja yhdessä on, täällä on sisällä sellainen pohjakuppi, mikä on kulunut puhki, että siitä on vaan se keskikohoma jäljellä. Mutta joo, tehdään sellainen homma nyt, että otetaan noin vanhat ristinivelet tuosta irti ja laitetaan uudet tilalle. Ekana kun niveli irrotetaan, niin otetaan noin lukkorenkaat täältä sisältä pois. Ja apuna voi käyttää ruuvaria tai jotain, millä pystyy. Eli ne on tuolla, on sellaiset C-lukkorenkaat. Ja mä rupesin katsoa, että mikä tässä on, mutta mä oon jo yhden ottanut pois tosta noin urasta. Mutta nää on täällä välissä ja ne on. Näitä en ajatellut sääliä, kun on uudet olemassa. Tollaset. Ja sitten kun on kumpikin puoli lukkorenkaista pois, niin sitten joko prässillä painetaan tosta ristinivel tonne tai sitten koputetaan vasaralla. Tuuko jo kuppi maahan? Ei, kun mun kuppi jäi kiinni. Oho, yksi lähti karkuun. Ja kun on nämä vanhat nivelet kyseessä, niin mä voin vaikka koputtaa tohon noin. Noin. Ja sitten takas toiseen suuntaan, että me saadaan tää nivel poistua sisältä. Nyt pitäisi alkaa. No tossa nyt on tuo kumi edessä. Nivel pois paikalta. No kyllä tää ehkä tulee sieltä noin. Ja kuppi irtoo noin. Toistetaan kunnes ei ole enää ristiniveliä paikalla. Mut sit kun on ristinivelet purettu, niin päinvastaisessa järjestyksessä sitten kasaan. Nää pitää olla puhtaat ja saa olla vähän rasvassakin nämä kupit, niin sitten ne irtoo myös jatkossa, että ne kunhan on puhtaat, ettei ole hiekkaa ja, hiekkaa ja muuta möhnää välissä. Tietäjät tietää, nämä on kultaakin arvokkaampia nämä Quicksilver-merkkiset nivelet. Tässä joutui vähän tönärillä mittailemaan. Noin C-klipsit oli ne oli vähän eri kokoisia tässä ja ei ollut oikein selkeästi merkattu, kun niissä pitäisi olla merkinnät, että onko se paksumpi vai ohuempi, että siellä pystyy shimmaamaan, että saa välykset pois, mutta ei näihin kyllä välyksiä tule. Sitten seuraava. Mä naputtelen näin ihan vaan tuossa moskalla paikoilleen, nämä menee niin kevyesti. Mutta yksi, että pitää muistaa, että kaikki on puhasta. Sitten seuraava. Kuppeja ei pidä päästä karkuun. Sitten kun toi on kuppi tuo paikallaan, niin voi käyttää painovoimaa ja koputtaa tähän alapuolelle. Niin silloin se tiivistyy toi
ristenevellä alakuppi tiivistyy tuota sokkaa vasten. Eli mä koputan tuohon pohjakupin viereen. Toi pitää laittaa vähän sisään. Se on pohjassa. On kyllä niin hyvän tuntuiset, kun saa uudet nivelet. No niin, siellä on sitten uudet nivelet ja toimii tosi hyvin. Ja nyt tietenkin mä löin kätäni tuohon vaseliiniin. Ja ennen kuin perävetolaitteen asentaa takaisin, ja jos siinä tapauksessa, että gimbalilaakeri on vaihtunut, niin pitää olla tällainen rihtaustyökalu, millä kokeillaan se moottorin asento. Ja sitten varsinkin jos gimbalaakeri on vaihtunut, niin tähän työkalu meni ihan hyvin pohjaa mulla. Niin ja mulla on merkkikin tossa, että mihin asti sen pitää mennä. Mutta jos gimbalaakeri on tosiaan vaihtunut, niin siihen pitää mätkästä ylhäältä, alhaalta ja sivuilta. Ihan vaan sitä varten, että se gimbalaakeri asettuu. Ja mulla nyt on ehkä pikkasen toi moottori matalalla verrattuna tohon kilpeen. Mutta työkalu menee niin hyvin reikään, että se saa olla. Ja sen näkee, että mille puolelle tulee vaseliiniraidat. Ja just ennen asennusta, niin tää nivelakseli on hyvä putsata hyvin, ettei tonne mene hiekkaa, koska jos tähän spooriin jää hiekkaa, niin se syö tämän spoorin tosi nopeasti loppuun sitten. Eiköhän laiteta perävetolaite kiinni. Mä oon putsannut kaikki noi tiivistepinnat tästä näin öljyreijän ja vedenoton ympäriltä ja laittanut vähän vaseliiniin, että noi oorenkaat pysyy tuossa vaihtajan reijän ympärillä ja sitten myös tuolla öljyoorenkaan ympärillä. Mut joo, mä rihtaan tän paikoilleen. Me tulee siinä. Sitten rihtat akseli tonne. Just aika maailman reunoin, mihin nää trimmisylinterit voi ottaa kiinni. Tämä on huomattavasti helpompaa, jos on suora paikka eikä rinnettä. Ja sitten vähän kun pyörittää akselista, niin se menee helpommin tonne paikoille. Mulla ei ole mitään muuta estettä tässä kuin, että mun moottoritellinki on vähän kaukana. No nyt se on niin lähellä, kun se vaan voi tulla. Ja sen hivenen alaspäin ja sitten se pitääkin saada menemään kertaheitolla paikalleen, koska tuossa on tuo öljykanava, niin se vuotaa sitten joka paikkaan, jos ei se sitä laita kerralla perille. Otan tuosta yhden mutterin nyt tuohon lähelle ja pitäisikö mä hakee melkein räikkäkin tuohon kaveriksi. Palkeen kiristysrenkaan päällä ollaan jumissa, kun kolkottelee. Niinkö? Vaanko? Ei, se oli. Se oli vaan noin spoorit ei ollut kohillaan. Ja nyt sitten on oikeastaan sellainen, että mä haluaisin, että menis niinku perille asti kerralla, kun tämän pitää mennä paikoilleen sillä tavalla niinku nätisti. Siis tämähän meni ihan hyvin, mutta tuossa on noin öljyrengas. No nyt sieltä valuu öljyä. Just niin kuin mä en halunnut. Työnnetään paikalle ja kiristetään. Noin.
Kone on ihan ykkösellä, ettei tarvi pelätä. Mä en vedä tätä kovaa kiinni, mä vedän sitten momenttiavaimella tämän momenttiin. Ja nyt kun kyseessä on tuplapotkurillinen Bravo 3X, niin tää trimmi stoppari kautta shimmi laitetaan tohon takapuolelle, että perävetolaitetta ei saa trimmattua kauhean alas. Joten noin, tonne noin. Tässä kun mulla on kaikki vaseliinissa nytten, niin on hyvä laittaa nää päätytulpat tähän. Näitä ei tarvi vääntää hampaat irvessä. Nää on ihan vaan ettei telo itteensä tohon pulttien päähän. Ja hyvä vesivaseliini näihin kumeihin, niin ei narsku sitten kun trimmaa ylös ja alas. Ja perävetolaitteen isot pultit on 68 newtonia. Nää mä oon yleensä vaan vetänyt nää trimmisylinterien poltit ihan fiiliksellä. Mutta nää olisi hyvä nää isot pultit laittaa ihan momenttiavaimella. Noin. Perävetolaite valmis ylös trimmattavaksi ja vietäväksi mereen. Ja ennen kuin menee mereen, niin vähän voi harjata teräsharjalla anodeja. Sillain. Ei muuta kuin, jos tykkäsit tällaisista videoista, niin laita kanava tilauksia peukkuun videolle, niin nähdään seuraavalla kerralla. Se on moro!